Seuraavaksi meillä haastattelussa meidän valmentaja Markus Lampinen. Terve Markus. Terve. Mikä sinun nimesi on? Matteus Westerlund. Kuinka vanha sinä olet? Mä oon 22 vuotta. Mikä on sinun ammattisi? Kirurgi. Oletko sinä Markus naimisissa? Kyllä olen. Mikä auto sinulla on? Porsche. Onko sinulla Markus lempimusiikkia? Kaikki klassinen musiikki. Mitä sinä Markus harrastat? Purjehdusta ja golfia. Kiitos Markus haastattelusta. Kerrotko vielä lopuksi, mikä sinun paras saavutus on elämässä? Mulla on Guinnessin maailmanennätys.